Miten ihmiset innostuu strategian toteuttamisesta? Mitä jos strategia luodaan näin? Ensin pidetään kick-off, johon kutsutaan kaikki etäkokoukseen. Kysytään, mikä tökkii arjessa, millä tavalla voisimme kasvaa nopeammin. Tämän jälkeen pienempi porukka valmistelee uuden fokuksen, analysoi tilannetta ja markkinaa, rakentaa vision jatkosta. Sitten pidetään välikokous kaikkien kanssa. Miltä puolivalmis näyttää? Seuraavassa työpajassa tehdään kovat valinnat ja kiteytetään suuret tavoitteet. Lopuksi viimeistellään strategiasivu yhdessä kaikkien kanssa. Tämä on uusi tapa luoda ja implementoida strategiaa. Toimii.